Ja nyt tänne tehtaalle saapuu aimoannos testosteronia, nimittäin Jari Lampi, tervetuloa! Jari Lampi, terve, ja Arto Hannoliin, tervetuloa tehtaalle. Moi, sä oot, Jari, postimies ja voimamies, voiko näin sanoa? Kai sitä näin voi sanoa. Molempia sanoa. Sä oot Töysästä kotoisin, eli Töysästä tulee kaksi kuuluisaa, siellä on siis kyläkauppa ja sinä, onko näin? No kyllä, Töysä melkein sitä kyläkaupasta tunnetaan, jos tulee kysymys, että missä päin se Töysä. Kyläkauppiaalla on 18-vuotias brasilialainen tyttöystävä, mutta sulla ilmeisesti ei. Ei, mulla on 10 lapsen äiti. Sulla on 10 lapsen äiti? Niin tää on kans jonkunasteinen ennätys varmaan. Mä en kyllä tiedä muita, kenellä olisi 10 lasta. No vanha kansa pitää sitä mun ennätyksistä kaikkein kovimpana. Sitä se varmasti onkin, mutta tänään sä oot tullut tänne tekemään toisenlaista ennätystä, eli sä oot tullut tekemään sotilasjalkakyykkyä. Joo, tarkoitus olisi tänään jäädä yli töihin tänne tehtaalle, jos se vaan sulle tehtaan pääluottamusmiehenä käy. Se käy, kiitos tästä ylennyksestä. Tähän sopii oikein hyvin. Ja sun oma ennätys on tässä 76, 98 on maailmanennätys, joka on John Allenin nimessä, joka on siis jenkki tehty vuonna 2005, mutta sun oma ennätys on 76. Kyllä. Mikä on tehty viime keväänä. Kyllä. Ja tässä on tarkoituksena siis se, että, tai kerro itse. Eli tanko on lastattu, miehen oma paino 72,5 kiloa ja se vetää sitä ilman mitään lisävarusteita, polvisiteitä, rannesiteitä. Ja mitään niinku tukia niin, missään. nostopukia. Ainoastaan 10 sentin nostovyö on sallittu. Eli puhdas urheilulaji. Jari Lampi, onnea matkaan. Kiitos. Ole hyvä. Viisikymmentä. Kahdeksankymmentä. Ja nyt on jo oma ennätys 76 mennyt jo rikki. Ota pois. 84. Aika huima suoritus. Oma ennätys Jari Lampi 76, aikaisempi, nyt 84. Mikä fiilis? Kyllä mä oon tyytyväinen, että mä pystyn tässä kovassa paineessa tuon vetää. Täytyy vaan sanoa, että tällä tehtaalla on loppunut happi. Ei pystynyt siihen ämmeen. Tarvitsis paremmin happi. Pitää ottaa ilmastointi-ihmisiin yhteyttä, että järjestää sulle ensi kerralla tänne parempaa happea, mutta aivan loistava suoritus.